Sotiin. Hei, nyt on matonpesu. No, yksinkertaisin tavan opetan teille, miten pestetään matot, auton matot. Tää on apukuski, ota. Niin, tää on apukuskin puolelta. Näyttäis oleva. Otetaan tästä harja. Kastellaan, täällä on lämmintä vettä. Näin. No, sitten kaikki neljä mattoa samalla tavalla pestään. Ja laittakaa tosissaan se tohtori autopaja seurantaan. Siitä myös tulee hyviä vinkkejä. Mutta ei ku, hellumarei!